No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttoloks ja terve tuo uuden nimen pariin. Joo, mä aloin nyt valmistautumaan lähtöön ja illalla tulee se uusi 100-päivän jakso. Ja M15 kävi mun nimessä, äskeisessä nimessä, mitä meni vähän pieleen, mutta joo. Ja taas ilkeä viesti. Trot, no miten nää, trot jo erilainen, koska pystyn nimessä. Asutko Loikilassa? No eiks, kuvauksessa niin lukee. Opettelen lukemaan, Akseli. Ja mä olen monta kertaa sanonut, missä mä asun. Ilmeisesti puhelu päätti äskeisen nimen. Ei, kun mä itse päätin lopettaa. Jes, 100%. Mun pitää ehkä huomenna tulla tänne kämpille hakemassa varmaan. Yhden peli, jos huomenna tulee postilaatikkoon. Ei se varmaan tunnekaan minua ollenkaan. Ja tää on sitten lyhyt live. En. Tuleeko tänne viitsi nime? En tiedä. Katsoin joku mä ehkä teen YouTube-liveä, joka on 100-päivän striimi. Ja voiko mä liittyä liveen? Et voi. Joulukuussa taas Lokomolle. Oh yeah. Ja no miksi aloitit date eikä kikilime? So wait, eikä jos sama. Kikki en tuu aloittamaan, koska kikki on vaikee. En osaa käyttää kikkiä. Ehkä sen takia en tee. Ette voi tulla liveen, uskon jo. Okei, mutta miksi ei tupe vaan Twitch? Mikä tuoli sulla? Tuoli vaan.
Hakea se kassi. Nyt tässä on tavarat laitettua. Se on Mitsa M16. Onko hän käynyt täällä nimessä? On. Mutta mä en tiedä, missä se tällä hetkellä on. Ja mikä nime Zonttu? Eikö se ole J-llä eikä Z-llä? Mitä nimetä 24 katsoja? Just joo. Se on siitä, kun tekee pystysuoran liveä. Siis se veikkaas. Mitä Jonttu? Häh? Musta tuntuu, että sä aina kirjoitat. Ei taas. Ja miksi hän pystysuoran live suosittelemaan kuin vaakato? En minä tiedä. Mistä minä sen tietäisin? Älä multa kysy. En tiedä. Mihin mentäis syömään paprikan kanssa? Joo, kiva ravintola. Oletko nauttinut asumisesta siinä sun omassa kömpä? Vai tää kömpä? Jotta mä ehdottaisin koko kulma. Sit sä siinä ehdottelet. Mutta en mä sulta edes kysynytkään. No moi moi. Koulu loppuas. Ok. Mitä teit sillä tietolla? En mene aina Turkuun. Ja en mene minnekään enää ikinä opiskelemaan. Ei, M15 ei osaa edes kirjoittaa.
Ai niin joo, toi pleikkarikamerakin pitää ottaa mukaan. Jonttu blogga voi todistaa. En todista mitään. Miten mä voisin todistaa, kun en ole edes nähnyt sun kasvoja kertaakaan. Miten voisit lähettää? Ei tupessa pysty lähettämään. No, miksi sinä liimaat? Mitä mä nyt taas mukaan liimaan? En mä mitään liimaa. Mitä vittua sä nyt kuvittelet siinä? Jon aika oki, en mä tuohon kommentoi mitään tuohon juttuihin. Miksi mä kävisin baarissa, koska mä en enää käy baarissa. En mä jaa mielipiteitä. Miksi mä kävisin baarissa, kun ei ole mitään syytä käydä baarissa? No en ole menossa, en mä mitään tyttöystävää. Ei mua oikein kiinnosta seurustella.
Eikä sellaista edes aikaakaan. Seurusteluun. Ei ole kiinnostusta. Miksi mä hakisin tyttöystävä tai jotain seurustelukumppani, kun ei mua kiinnosta seurustelu. Mä tykkään olla enemmän yksin kuin jonkun kanssa. Mikä ihme Anja? Oi, kääriä keikkalippu. Onneksi on vielä aikaa livetellä ennen kuin taksi tuleepi. Aiokaa mennä vielä taksin kanssa kauppaan, vaan menen sitten myöhemmin. Kauanko tää live kestää? Siihen saakka kun taksi tulee. Eli lyhyt live. Ok. Illalla saattaa tulla maakatasolive, eli siinä on sitten varmaan vähiten katsojia, mutta ihan sama. Ei se vaan kiinnosta, että tuleeko enemmän vai ei. Mutta vaakataso on siitä parempi, koska täällä on selvästikin enemmän katsojia kuin niin.
Moi moi. Mitä teet? Pakkailen tavaroita. Lopetetaan äänestys. Joo. Näin on. Mä taitan nyt lopetella tämän live tähän. Heippa!